Tässä onkin haastetta nollata tällainen. Onko sillä antaa tasoitusta, eikä me ajatus olleet siellä? Tää on vähän samaa mieltä. Mikkeliläistiimin salatreenipaikka. Tätä ei saa käyntiin kuin vapaalla. Ei voi käynnistää kytkinpohjassa. Eikä voi käynnistää kytkinpohjassa vapaalla. Tilanne pitää olla vaan vapaalla. Nythän meillä tuli pyörärikko. Fantikille. Mulla hanoa kiinni! Ootko koko aamuajan sinne? Ei kun nyt nää jaksot. Aika hyvin riitti. Niin. Sen takiahan se sammukin. Fantika jäi jopa ilman bensaa. Vanhalla hajulla Mä vielä nollaan tän tänään tällä. Joko nyt nolla vai? Joo, kyllä se jos kahdella pääsee, niin hyvä. Wow! Taivaakseen asti. Mahtavaa. Ei, tälle vanhukselle ei riitä edes ylhäällä tila. Joka jarru jää jotenkin päälle. Se jaksat sua jousta. Se kiristää tänne. Huolto radalla. Sulla on mikä puhelin uusi? Siellä ihan kelpoinen kuva. Mä ostin nyt sen C7. Eli seuraavaan. Niin, Tää on edelleen, tää on kutonen. joo. Siinä on HD. Hetkinen, tää on vitonen. Kyllä. 8 megapikselin kamera ja HD. Joo, kyllä se on hyvä. Onks sulla mukana? Ei. Ostin ja ei toimi. Laatua Nokia-laatua. No niin, sekin täällä tallennettu ja voi lähettää sinne Nokiallekin. Joo. Jokos teille jo nollattu Keija? Ja ykkösellä vetää! Inno! Ai ai!
pitäisi ajaa sillä, että moottorijarrutuksella, niin se ei mene silloin kato tuota lukkoa. Kyllä. Se ei tuo jousi jaksa nyt palauttaa sitä